Me ollaan tänään menossa rannalle Fanesiin. Ehkä viimeisiä kertoja. Nyt alkaa kesäloman viimeisin viikko. Ensi maanantaina 11. päivä syyskuuta alkaa koulut. Täällä alkaa koulut vähän myöhemmin, koska elokuu on se kuumin aika. Ja koulut sulkee myös vähän myöhemmin, eli kesäkuun lopussa. Ja saa sitten sen kuumimman ajan olla lapset lomalla. Ja usein kreikkalaiset on lomalla just elokuun, joka on se kuumin kuukausi. Merivesi on niin lämmintä nytte. Ulkona on vielä 30 astetta, vaikka on syyskuu. Me ajetaan tästä semmoinen 10 minuuttia Fanesin rannalle. Sinne on vaan 3,5 kilsaa matkaa. Hitaasti mennään hiekkatietä. Tässä on mun rantakassi. Ja Leolla on oma rantakassi. Leo teki tarhassa tämmöisen ihanan söpön Leonidas. Ja siellä on Leon omat lelut sitten mukaan rannalle. No niin, onkohan kaikki valmiina? Mies on valmiina. Leo, onko sä valmiina? Valmiina? Näetkö? Mun pitää mennä alas, sun pitää tulla ylös. Okei, mennään. Kohta nähdään rannalla. Fanesin ranta on aina ollut yksi mun suosikkirannoista. Täällä ei ole aurinkotuoleja eikä varjoja, eli omat rompeet mukaan. Täältä löytyy aina kivasti omaa tilaa. Fanesissa käy navakka pohjoistuuli, joka viilentää polttavat auringonpaisteelta. Pitää vaan varoa, ettei huomaamattaan pala. Mä oon huomannut, että monet lomailijat ui hatut päässä ja pitkähiaset päällä tuolla meressä. Ne on luultavasti kantapään kautta oppineet suojaamaan ihoaan ja päätään auringolta. Merivesi ei ole korkeiden aaltojen takia kirkasta, mutta aivan ihanan lämmintä. Mä heitän tässä mun oman arvioni, että se olisi 28 asteista. Monet täällä viihtyy meressä yli tunnin, helposti. Korkeissa aalloissa on ihana kello ylös alas ja antaa luonnon voimien kantaa. Uimavatjan kanssa on myös mukava keilu aalloissa. Kovan tuulen takia Fanesin ranta on suosittu leijalautailijoiden keskuudessa. Täältä löytyy vuokraamot, opetusta, majoitus ja yhteisö lajin harrastajille. Fanesin pieni venesatama. Meillä oli toissa yönä tullut rotta tänne sisälle taloon. Se oli päässyt tuolta vessan pienestä ikkunasta, koska mä olin jättänyt ton auki. Mä huomasin, koska toi sieni oli tippunut maahan. Minneköhän mä osoittelen? Niin se oli se rotta päässyt tuolta ikkunasta tänne meille sisälle. Onneksi ei sentään mitään rotankoloja ole kaivellut. Ja sitten koko eilisen päivän mä tajusin, että täällä on rotta, koska Onni toi Yorkshire Terrieri. Niin se raapi näitä
kaappeja ja tuolta listoja koko päivän. Eli mä tajusin, että siellä on nyt kaappien alla rotta. Ja mä laitoin tuohon tonne nurkkaan, mä laitoin sinne rotaloukon, siis semmoisen häkkipyydysjutun, ja laitoin siihen juustoa. Mutta mä luulen, että rotta halusi hyvin äkkiä pois meiltä, kun koira sitä ahdistellut koko päivän, ja se ei varmaan viihtynyt täällä kovin hyvin, niin aamulla sitten näin, että rotta oli syönyt itsensä tuosta ulos. Mä laitoin siihen hienon pienen teippipalan. Niin, se oli meidän ensimmäinen rotta, mikä meillä on ollut täällä sisällä. Meillä on nyt tullut hirveästi rottia tänne. Aurinko meni taas pilve. Voi ku ihana pilviä. Meillä on nyt, mä oon huomannut, että meillä on vilistellyt täällä rottia ympäristössä. Ei nyt onneksi sisälle ollut ja mä luulen, että mä pidän ton ikkunan tästä edespäin kiinni, ettei rotattu. Meillä ei ole käärmeet oikeastaan kaikonut aika pitkälle täältä alueelta, koska ei ole enää niin paljon heinää ja tietysti meillä on noin koirat tuossa pihalla. Silloin aluksi täällä oli tosi paljon käärmeitä, mutta ne on nyt lähteneet pois. Niin nyt on sitten rotat tulleet ja hiiriä, kun käärmeet syö rotat ja hiiret pois. Nyt olisi kiva, jos olisi talossa kissoja, mutta ei ole kissoja. No ensinnäkin mulla on ongelma kissojen kanssa, muutaman koiran kanssa, Bruno laki, ne hyökkää kissojen päälle. Tämä verkko on mulle niin tärkeä, koska täällä on niin paljon hyttysiä, kärpäsiä, ampiaisia ja kaiken maailman muitakin ötököitä, niin ne ilman näitä verkkoja täällä maalla me ei selvitä. Koska tietysti pitää suurimman osan vuodesta aina ikkunat auki, koska roodos on kuuma. Niin sen takia, kun kissat tykkää näihin terottaa kynsiänsä ja kiipeillä, varsinkin kissanpennut, niin nehän on heti tossa. Ei voi vastustaa. Ja se ei kissata paljon vaadi, kun se torri pääsee. Se on toin, toin, toinkin. Vähän sääli. Mutta nyt ei ole kissaa. Näistä syistä. Aurinko paistaa ja kohta vettä sattaa. 4. syyskuuta. Pilviä, tummia pilviä, koko taivasranta täynnä. Ihanaa. Mä toivon, että me saadaan kohta sadetta. Sadetta on luvattu ehkä vähän tänään, ensi yönä ja huomenna. Ja ukkosta mä näin jo salamia tuolla taivaanrannassa välähteli ja ukkonen on siellä jyrähdellyt. Ihana ilma. Ihana saada sadetta tänne kuumaan ja kuivaan maahan. Tätä on odotettu. Mä luulen, että lomailijat saattaa olla mun kanssa vähän eri mieltä tästä asiasta. No niin, nyt tuli sade. Ukkonen jyrisee. Sade on ohi. Aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta taas vaihteeksi. Maa on märkä. Ihanaa maa sai vettä. Ja täällä haisee vähän hassulta. Nyt mä en välttämättä voi puhua tuoksuista. Nyt täytyy puhua hajuista. Ilman kosteus on nyt niin korkea, että tuntuu ihan hassulta hengittää. Ja täällä on tosi kuuma taas. Nyt vasta onkin kuuma ja kostea. Huomenta vaan. Seuraava aamu. Kaikki paikat on ihan märkänä.
Paitsi että meille ei osunut sitä hurjaa myräkkää tänne Soroniin, mitä mä näin, että Rodoksen keskustassa oli ollut. Mä näin ne salamat tuolla pohjoisessa eilen, eli sanotaan Kremastiin ja sieltä eteenpäin Triandaa ja Rodoksen keskustaa, niin siellä oli ollut se hurja myrsky eilen illalla ja ne salamat ja kaikki. Mä pääsin katselemaan Facebookin, aamulla kattelin Rodoksen Facebook-ryhmää. Siellä oli kivasti, kun oli ihmiset laittanut kuvia ja hienoja videoita siitä myrskystä ja salamoista. Ja oli kiva päästä katselemaan, mitä siellä Rodoksella oli tapahtunut viime yönä ja eilen illalla. Ja oli tullut vettä kuin saavista kaatamalla kuulemma. Meillä oli vaan semmoinen kevyt pieni sade täällä, mikä oli kiva. Meidän terassi ei nimittäin saanut vettä ollenkaan, niin ei tarvitse nyt luututa aamulla. Ja Brunon aitaus on kuiva. Yleensä pitää rankkasateiden jälkeen mun luuttuu toi terassi. Mitä sitä täällä maalla tietää, mitä siellä on siellä Rodoksen keskustassa ja muualla päin Rodosta, kun ollaan täällä keskenämme täällä maaseudulla.